Terve! No niin, nyt onkin päästy kuule. Nyt onkin päästy sit tämmösen 15-10 sarviin vähäks aikaa. Vähäks aikaa toi pyörimään. Katsotaan millasen rynttämylly, tää tuntuu. Muutama kapula tosta nyt ehdeen ajamaan tuota varastoa. IPC tuntuu toimiva vielä paremmin mitä niillä vanhemmilla koneilla mitä ajoin. Tuntuu kyllä toimiva ihan uskomattoman hienosti. Voimaa tuntuu olevan ja kaikki puoli muutama kuorma kokemukseni asiallisen oloinen laitos. Ei voi moittia. Sama leimikko. Sama leimikko, mistä mä tein viime video motulla. Eipäskö ei olekaan, se oli edelleen. Eiku perro. No, sama kai sen mikä vitu video. Turha päite kolistua. Tässä ei jostain syystä toiminut tämä tuo, kun mä yhdistin tuohon koneen Bluetoothiin tuohon mankkaan, ei tuo mikki ei toimi siinä nyt jostain syystä lainkaan. Syytä en tiedä, mutta en nyt jaksanut sitä ruveta miettimään, mikä on vikana. Joo, tämä viikko pitäisi olla tässä. Tätä ajelees, kun tarvii mänttitukkiin saada. Tien varteen, vaikka mä nyt 6 tukkiin tällä hetkellä ajelenkin. Tämän viikon jälkeen sitten taas paluu normaaliin arkeen. Tänään käytiin Jonikan sulasooris kiristää se tela loppuun ja sit yksi rasvanippa tai toi rasvatuki tai rasvajakotuki, mikä automaattirasvarista menee, niin sieltä oli yksi juttu oli rikki ja se käytiin sitten hakee siihen uusi semmoinen osa ja saatiin se toimimaan. Ja sitten hitsattiin vähän sitä kourapeltiin, se tuntuu olevan semmoinen, se ratkee siitä yhdestä kohdasta aina, et en tiedä, se tarvitsee vähän siitä antaa palautetta jontikaukkeleen, että siihen saa vähän vahvistusta laittaa. So, jos nyt on oikein tai noit juttuja tossa kuulostellut, niin se on vissiin jokaisessa ainakin saman mallin kourassa, niin ratkenu kaikista samasta kohtaa se koura. Toi on nyt toinen kerta, kun me hitsattiin tosta kohtaa. Tietysti piru lujalla se on siinä. Tai kovilla siitä kohtaa se koura.
semmonen luulis tietävä, kun muutama kymmenen vuotta on kouri on kuitenkin tehty. Mikä kohta eniten rasituksen loki? Heti mikä huomasi semmoisen pienen ärsyttävä ominaisuuden, mikä vanhoissa koneissa oli ja mitä tässä ei ainakaan, tää julis lainkaan, nää sylinterit tässä hytin vakautuksessa. Mä en tiedä, oliko se sit vaan ominaisuus siinä. Niissä koneissa, mitä mä ajoin, vai oliko vaan huono tuuri vai mikä oli. Tässä ei ainakaan ulis yhtään. Tänne on mettäkoululaiset. Nämä mettät, ne on käynyt harventaas nää aikoin, tai siitä on nyt alle 10 vuotta kuulemaan aikaa. Tätä oli vähän ärsyttävä hakat, kun täällä oli otettu toisen pystypuun vierestä puu pois, ja jos se oli 10, 15, 20 sentin sisään, niin siihen oli jätetty semmonen 2-30 sentin kanto siihen viereen, ja se tarvittiin ensimmäisen pätkästä se vanha kanto siitä pois, että sai tehtyä se pystypuu siitä pois. Oli niin jumalattomia kantoja paikotelleen, että voisi siellä nyt mettäkoululaisen tai mettäkoulun opettajakin nyt pikkasen, vaikka tää nyt umpimettää on ja tietysti harjoittelijoita. Voisi sitä nyt sen verran sanoa, että saatana voi tommosia kantoja ton jättää pystypuitten viereen. Tietysti varmaan päällä on otettu, ettei kolme jäävää puuta, mutta ei se nyt kyllä tommosia kasvaa. Varmasti jää itselläkin pitkiä kantoja välillä. Ja veikkaan, että jää ihan joka ikisellä niissä välillä. Tämän viikon jälkeen tässä täällä on 222 tuntia tässä, toi on yksin nyt tämän viikon oikeastaan, tai viime viikonkin oikeastaan ajellut. Tuurikaveri jäi siltä isyyslomalle. Toiset koneet tainnut jo, en mä tiedä onko ollut huolta. Eikö yksi kone ainakin meni nyt vissiin tänään huolta. Sitä oli niinku ihmeellinen kone siinä mielessä, vaikka se ei ole nyt ajokone taas ajanut pitkiin aikoihin. Niin jotenkin tää nosturi istui niinku käteen sit kyllä ihan saman tien. Tietysti on tossa nyt semmosia kuin jotain koivunärettä tossa varastolla viskoi menemään, niin mä koitin etsiä tiltin nappulaa, kun jotenkin se moto tiltin nappula niin iskostunut on päähän, sitä koitin tehdä, se tietysti sieltä löytyy. Tää olis tarvinnut olla siellä Urjalas jo. Tai noin oli pojille se 12 siellä.
uusi 12 ne viimeiset pari viikkoa, kun se siellä oli, sai sitä komiaa kuusikkoa sen kanssa kyllä päästä, kun se halvaantui se vanha 12 ne sinne varastoon. Tuli sitten se uuden kanssa siihen ja vaikka tää nyt on 15-kymppi, niin kyllä sekin tietysti nyt oli se liki 20 000 tuntia siinä vanhassa mittarissa. Kyllä se nyt aika lailla eri kone niin tietysti on. Ja muutaman vuoden aikana nämä kehittyy kuitenkin niin jumalattomasti nämä koneet, että ei oikein voi verrata edes keskellä sit. Se on ihan sama, että painaksää täällä kaasua ja teet kuormaa, niin ei sitä huomaa niin kuin millään tavalla tässä, että voimaa ottaisi yhtään sen enempää. Vaikka koura täyteen lataset puita, niin ei mitään vaikutusta. Vanha olisi ihan varmaan sattunut. Tässä nyt ei näy tulevan sen kanssa ongelmaa. Mut kyllä tää nyt, sanotaan ensimmäisen pari tuntia, kun täällä taas harjoittelee. Jos harjoittelee vielä vähän lisää, niin kyllä se tästä sit alkaa vähän, toivottavasti vielä vähän paremmin luonaamaan, ettei nyt ihan harrasteluks menis tääkin. Tämäkin. Touhu. Tuli vielä ihan mielelläni tänne, kun seuraava työmaa tuolla. Sillä että siinä tulee jo vähän, no ei nyt puolen tunnin kotimatkaa, ettei sen isompi. Tähän ei tosiaan, kun se 10 minuuttia niin on kotona, niin tästä on ihan. Tästä on ihan kiva käydä töissä ja tai koton tästä tein montaa minuuttia kestä. Oisko sitä kuormaa nyt siinä sen verran? Lähtis varastoon tai niin kauhean pitkällä ole. Sitten tuo tarvii taas muistaa. Opetel painamaan tuo purkumoodi päälle, kun ei siinä. Vanhas rakkineesti semmosia hienoksi ollut. Ei nääkään nyt kauhean vanhat nää telattoo, mitkä tähän tuli ja nyt on takaa tarttis jo löysät. Kyllä ne nopeesti, kun ne maalipinnat lähtee pois ja vähän ensimmäiset muutama pari kolme viikkoa. Kyllä ne tuntuu, että ne silmissä melkein venyy nuo telat. Se on kans hyvin halpaa rautaa. Hyvin halpaa rautaa, mitä nuo telat maksaa. Tuo.
päälle. Tää on ehkä semmonen, mitä itse joutuu oma mielen mukaan enemmän vähän säätelee tää purkumoodi. Tästä, mikä se nyt on. Joo, tosiaan Mäntyy tarttis saa tien varteen ja no kyllä me nyt järjestää tän ajentaa, ettei me nyt ruvet mitään Mäntyy täältä erikseen se ihmeemme ajelemaan kuitenkin. Kuitenkin seuraava työmaa niin pitkälle, vaikka olis, jos olisi oikein kiireeksi vetänyt, niin olisi ajanut täältä Männy pois ja sitten kun se kiiruus ohi, että kaikki Männyt on tien varresta, olisi sitten tullut takaisin, mutta se nyt on ihan ylimääräistä turhaa pomppimista tuo. Silloin se nyt, jos olisi ollut lähellä se leimikko, missä seuraavaksi on, mutta ei se nyt ihan lähellä sua. Tänään Joni. Ei vaan. Meillä on Joni kanssa siinä mielessä hyvä työsuhde, kun me ollaan oltu. Ollaan tunnettu. Mitäköhän me ollaan tunnettu? 15 vuotta. Oltiin varhaispaikassa samaan aikaan jo töissä ja yhtä kieroutunut ja vittuuntunut huumorintajuja. Ja jos mä nyt sanon Jonille tuo, tai nyt esimerkiksi nyt tässä videolle tuo, et ihan paskaa jälkeen on tehnyt, et ihan muuta kuin koulupenkillä, niin se ei oo siitä nokkiis, että se tietää, että se on ihan huumorin pohjalla olevaa sarkasmia ja pientä vittuilua tarvii aina olla tuo. Siitä voi ihan kyllä vanhastakin työkaverista saa ihan sanoa, ei se kiinnostanut kyllä. Eikä haitannut, että oli kyllä vanha tuurikaveri kanssakin mahtava kyllä olisi. Yhtä huonot huumoritaju molemmilla varmaan. Sen takia varmaan niin hyvin tultiin juttuun. Todennäköisesti. Siitä vanhasta ajokoneesta en kyllä silloin, vaikka ne on uutenakin tullut, että kuinka paljon sillä niin kuin pystyi nostamaan, että saiko siihen latasta, kuinka paljon tuohon kouraan, että se nosti, mutta tästä tähän voi ladata niin paljon kuin sielu sieltä, että ei ainakaan minkäännäköisiä hyytymisen merkkejä tunnu näkyvää. Tuosta hakee koivu tai koivu kuusikuitu kuorma nyt sitten vielä samaa hyötyä.
tehdään nyt vähän tämmönen pidempi. Pidempi video tästä. Tai no, en mä tiedä kuinka pitkä video tästä tulee. Koitetaan. Jos nyt tulisi jonkin näköinen. Se lähtee näkö jo automaattisesti toi purkumoodi pois päältä, kun sä laitat nosturiin tuon kuormatilaan. Muistaakseni siinä vanha se ei ollut hyvä. Se on ihan hyvä. Hyvä uudistus kyllä. Se oli jossain tuo taittopuomin valo, se oli jotenkin semmonen, mitä noi pojat tuossa kehuskeli. Varmaan piru hyvä harvennuksen on. Millaikohan se meni päälle? Tuolta se lähti päälle. Ja siinä oli vielä. Mä en tiedä näkyykö sitä tuolla videossa. Tuo nyt se on päällä, mutta sitten kun se valo niin sanotusti kääntyisi tän silmiin päin, että se alkaisi häikäseen, sit se sammuu itsellä. Sillä mä en muistelisin, että tuo, niitä on ollut kyllä jo muissakin. Olisiko ollut joskus jossain Loksetys vai Rotnes vai mikä, mistä mä joskus luin, että siinä oli joku tämmönen, että ne ei turhapäite on päällä niin kuin ylimääräistä, että jos ne sitten kun alkaa silmät sokastua, niin ne sammuu automaattisesti. Joo, ei ne täällä tuskin, että täällä aukoa nyt mitään hyödyttää tai minkään näköistä hyötyä. Tuskin, mut ihan hyvä. Semmonen pieni uudistus. Vaikei tää nyt kyllä mikään harvennuskone nyt tietysti oo. No, ees. On näin kyllä. Voi Jeesus, kun sitäkin ajattelee sitä aikaa. Näin rotteloilla alkoi ajelemaan, kun ne valot oli kans semmoset keltaiset, niin on nää kyllä nää nykypäivä nyt, kun näihin tuohon tai meidän, mutta kaikkiin näihin jontikoihin se taidettiin uudistaa nyt ne kaikki. Vai se oli joku kampanja, että tuo jontikka, niin kaikki valot vaihtoi näihin uusiin. Ja nää on kyllä ihan oon tykännyt. Se on yksi hyvä juttu, tai no hyvä ja hyvä, en tiedä onko hyvä, mutta tuli näistä valoista yhden kaverin kanssa juttuun. Se oli yhden kanssa jutellut, että mitkä valot on hyvät. Ja ei kyllä ne ponssevalot, ne on niin kuin ainoa mitkä on hyvät, että ei niillä muille ei tee yhtään mitään. Että nääkin on ihan paskat, ketä se. Tai jossain, en tiedä mikä valot siinä sit silloin oli ollut siinä koneessa. Niissä ei ollut mitään muuta eroa ilmeisesti kuin se ponsse. Oliko se ponsse sit vissiin jossain valois lukenut. Ihan sama merkki, niin oli vaan sit se ponsse tumpattu johonkin kylkeen. Sit niistä tuli vasta hyvät valot. Ponsse luki.
No en mä sitä voi sanoa. Mä en oo. En tiedä mikä on paras kone ja mikä on huonoin kone. Huonoin kone Ponssesta en voi sanoa juutaanko jaata, kun en oo vieläkään metriäkään ajanut ja tota Komatsu nyt ole, mutta siitäkin on aikaa 100 vuotta, en voi siitäkään oikein sanoa juuta ja enkä jaata. Ja niin. Enkä mä tästä vihreästä uskonnosta sit tiedä. Tää on aina hyvin osunut omaa käteen ne vihreät ja Jontikakanso ja Kähköstä kanso aina kaikki luonnonnut niin pirun hienosti. Varmasti luonaa kaikkien varmasti muitakin firmoja tai näitä Komatsuja, Ponsseja, mitä kaikkia niin pienempiä sit on, niin tota, sitä en kiellä enkä mitään muutakaan. Itsellä on hyvä kokemus näistä vihreistä, mutta jos tähän nyt tulisi keltainen tai punainen, niin todennäköisesti mä kehuisin niitä koneita. Se on vähän millais se menee, et sen laulu ja laula, kenen leipää syöt. Ja. Tää vähän on tämmöstä, joutuu keskittymään niin paljon enemmän, että ei tuu niinku ihan sieltä selkärangasta, mikä se näille niin sanotuille ammattiajokonekuskeille. Pojat saa vetää silmät kiinni, mutta sitten kun tuut tän viikoksi vähän soholaamaan ja kuluttaa karikoista maaleja, niin ei se ihan vielä samalla luonaa. Tai en tiedä, onko luonannut koskaan samalla. Tuskin. Mutta. Tää on kiva vaihto. Tietysti perkele. Uudet telat ja telapiikit. Käänny saatana. Jalkapallostadionin kokoisella katuvalla. Mikä tuo? Katsotaan, jossain se edes puolet ajettuu siitä määrästä, mitä tuo tämä koneen vakkari kuskaa. Olisi jo ihan hyvä. Täällä on tätä pystykuivaa täällä. Pitkin poikin täällä. Tämmönen paikka, kun oli sitten takamettänne, tulis tämmönen määrä pystykuivaa, niin voi Jeesus, meinaa ei tarvitsis miettiä 10 vuoteen klapeen.
Tuo kaikki pystykuivat täältä tekis. Ja tuulekaadot, mitä täällä alueella on, kun ne jää ton mettää kuitenkin mätänemään. Ei, vähintään 10 vuoteen ei tarvitsisi miettiä klapitekoa. No, tää voi olla tää. Tohon määrää klappeen kyllä jo hetki aikaa meniskin, tai tohon määrää puitmisus, niin se tekis klappeen. Saatana lainkaan tuu täyttää. Se oli silloin, kun oli aikaa esitois 8-9 vuotta, kun oli 19-10. 19-10 oli koeajo silloin. Voi Jeesus, oli se iso. Siin tuntui, että ei se kuormatila tuu ikään täyteen, kun kuituu rupes siihen lappamaan. Sitten kun ajoi vielä 11-10, niin se tuntui kyllä aika isolta sillä. 19. Tää alkaa tää 15 ole ainakin näillä lakeuksilla, missä me pyöritään. Alkaa olemaan kyllä niinku... Mä en tiedä sitä 19-10, niin se alkaa olemaan kyllä turha. Turha iso kyllä näille uudeille jo. Vähän sama kuin toi 12-70, että 14. 14-70 on kyllä vähän... Tietysti tuurikaveri, kun se vois... Tai tuurikaveri, kun työkaveri, ketä hakkaa saha. Silmää koitin vähän... Tai tuolla Haralalle koitin puhua se tomppaa ympäri, että saadaan kunnon moto, ettei tarvii tuolla 12-7, kun siellä on tuntuu olevan jumalattomia leimikoita. Paikotellen se 12-7 alkaa käymään vähän. Liian iso kierroksia, kun sen kanssa siinä väkertää menemään. No, kyllä siellä nyt pärjää. Jos me pärjättiin se reissuhommissa, siellä oli kans aika saakeli iso. Sitten kun on näillä pitkätelisillä vuosien varrella ajellut. Niin. Kyllä se vaan hienosti. Hienosti kyllä enemmän tasaa tota. Ei oo niin kiikkerä kyllä lainkaan. Saatikka sit siihen vanhaan koneeseen meni, niin tuntuu, että se kaatuu just saakeli. Otsikko jostain näistä koulujutuista, mutta en muista mikä se oli, mutta tuo mettäkoneryhmässä se oli jaettu. Ja se on mä sit tainnut ennenkin puhua, mutta siinä ei olisi mun mielestä mitään muuta vaihtoehtoa kuin kunnon pääsykokeet, ettei siinä pääs kaiken maailman, kenelle ei ole sit minkäännäköistä mielenkiintoa siihen touhuun.
se on heti kun siellä, jos 30 oppilasta yhden luokalla, siellä on 15 semmos, ketä nyt tulee vaan notkumaan ja tuo pelleilemään ja niin päin pois. Vaikkei siellä olis kun se 15 niitä, ketä oikeesti niinku kiinnostaisi se työtekeminen ja opettelu ja kaikki, niin sitten tuo tietty osa niin pilaa sitten niittenkin mahdollisuuden, kun tietysti niittenkin tarvii koneille ja simulaattoreille kaiken maailman juttuihin päästä, niin toisin aina niiltä pois, ketä sitä oikeasti haluaisi opetella. Ja sitten on toinen, mikä on tosi vaikea toteuttaa, niin ammattitaitoiset opettajat, koska jos sä oot ammattitaitoinen konekuski, niin sitä vaan mietin, että ketä jaksaa mennä kuuntelemaan niitä räkänokkia. No sori, ei saa yleistää, mutta ketä jaksaa mennä kuuntelemaan niitä vikinää kitinää ja sitä ängstäämistä sinne kouluun, kun sä pääset paljon helpommalla. Ai niin, tuo purku voi. Paljon helpommalla täällä mettässä, eikä tarvi kuunnella sitä nalkutusta, saat vielä perkeleesti paremman palkankin. Et siihen tarvitsisi mun mielestä joku ratkaisu löytyy, että millainen opettajapuoli saatais sellaiseksi, että sä uskallat ottaa yhtäkään työharjoittelijaa, tai jos otat työharjoittelijaa, niin onko se millainen se on? Mä en tiedä, eikö se siihen maa perustuu tuo, mitä enemmän opiskelijoita, sitä enemmän se koulu saa rahaa. Siinä mennään jo perse edellä puuhun, että mun mielestä tarvitsisi olla sillä lailla saada tehtymään, että mitä useampi sieltä valmistuu ja mitä useampi työllistyy sille alalle, mihin kouluttautuu, niin siitä tarvitsisi sitten saada sen koulun vielä joku bonus. Sitten sanotaan, että 3 vuoden akselilla, niin siinä olisi ehkä koulullakin sit enemmän motivaatiota kouluttaa oikeasti niistä oppilaista sellaisia, että ne menestyy näillä markkinoilla. Että ei se ole vaan, että tuo sama se nyt mikä tahvo siellä on, että tuo päästetään se nyt koulusta läpi ja tuo valmistuko mettäkonekuljettajaksi tai miksi vaan, mutta ei se kuitenkaan tule siellä ikäpäivääkään töitä tekemään eikä pärjäämään. Et ei se ei vaan mene niin. Et kyllä tällä alalle tietysti muuttunut niin hienoiksi nämä kaikki systeemit, että varmasti alkaa, ja nyt kun on hieno siinä, mikä on huomannut, että naisia alkaa tulee tänne ja puuautopuolella vaikka kuinka paljon, että se on niinku tämän ammatin kannalta hyvä, että saadaan näkyvyyttä sitäkin kautta. Mut jotta tarttis olla sit muutakin kuin tuo, jos niitä naisilta halutaan sitä näkyvyyttä, ettei se ole vaan se, että otetaanpa perseestä kuva tuossa jontika nokan vieressä. Ei se nyt, no, mikäs niitä perseet on katsellessa, mutta ei siinä ole mitään niin sanotusti markkina-arvoa muu kuin tietysti, tai no, perse nyt on jo itsessään markkina-arvo, jos on hyvä perse. Ei se puoleen. Ei se persekä ratkaisu naamaa, kun satana mikäkin. Mutta joo, ei siinä. Mut sillä sitä meinasin, että tuo hyvä asia, että saadaan näkyvyyttä. Ja sitten oli
kestää yksi jantteri mahtolpu oli siellä. Mikä saatana talo, se nyt on kun ne tontut menneisiin kaikki samaan aikaan ja juo viinaa ja hässii toisiaan se tahii menemään, mutta no, ei se, no en nyt muista, mutta kyllä tää niinku myös positiivistakin juttua saanut tää ala, et hyvä. Se on hyvä. Onhan se mahtanut. Joo. Tää oli tämmönen videopläjäys tällä kertaa. Katsotaan jos tehdään tällä viikolla toinen video vielä tällä. Jatketaan. Moro!